Rakkaat kanavan ystävät, terveisiä. Tervehdys. Näin. Ruvetaan tässä kuulkaa pistää vähän näitä. Ja yksi asia tuli sitten. Mä puhun tässä, kun mä otan näitä tyyppejä, niin mä puhun yhdestä jutusta. Että yksi kone on sitten, millä mä en enää tee näitä videoita. Siis kuvaan näitä videoita. Mä kerron sitten, kun mä pistän nää pyykit tohon lattialle. Kerron, mistä on kysymys. Joo. Tehdäänpäs niin, että palataan sitten vähän päästä asiaan sitten, kun mulla on pyykit tuossa lattialla. Niin mä käyn ottamassa tuosta koneesta noin lopukit pois. Niin pyydetään ihan pieni breikki. No niin. Eiköhän me sitten jatketa. Joo. Jatketaan. Anteeksi, vielä yksi juttu. En tiedä sitten, että onko astmaa tai jotain. En mä tiedä mikä se on, kun mua on ruvennut, tiettekö te, mua vinkuu yöllä henki ja sitten mä aivastan, sitten mua yskittää. Pikkuhetki mä höräytän tästä naamarin tätä vissyä. Ai jestas. No niin. En mä tiedä. Aivas, siis yskittää. Vai meneekö mulle tulla perhana vielä syysflunssa? En tiedä. Oho. Siinä on äitän parturi. Semmonen, joka se pistää hartioon. Pitsi pini vini vene toni katsomini. Tää on varmaan se larvispaita. Saatte sitten itse siitä, että mitä se tarkoittaa. Niin, ei olekaan muuten nyt sitten aikoihin tehnyt näitä videoita. Mulla on ollut tässä kaiken näköistä. Itsellä on ollut kaiken näköistä tässä, että mä alkan sitten tässä vähän sairastelua. Oli tossa noidannuoli ja oliko kuukausi sitten, semmoinen kuukausi sitten oli noidannuoli ja onhan tässä kaiken näköistä ollut. Semmosta se ei oo. Joo. Ja se lupas se meteorologi, niin se lupas tommosia lämpöisiä kelejä, että semmosta laju. Oho. Joo. Joopa joo. Oho. Oho. Oh. Joo. Joo. Tämmöstä laji. No, kyllä se siinä menee jo. Oho.
Niin, sitä toisesta läppäristä mun piti sanoa, että se putosi multa yksi ilta kädestä, tossa kun mä olin sohvalla ja siitä meni varmaan se, jolla se millä ääntä nauhoitetaan, tai se mikki hajosi siitä. Se vinkuu ja vonkuu, kun sillä yrittää sitä sillä, että se ääni tulee niinku vähän, pistää enemmän vähän volumea siihen mikkiin, kun esimerkiksi nauhoitat jotain, teet video tai nauhoitat ääntä. Niin se rupee vinkuu ja vonkuu. Sitä varmaan hajosi Sitten varmaan hajosi se mikki tosta toisesta, mutta siinä toisessahan on kunnossa, niin mä ajattelin, että mä teen tällä sitten tällä kolmannella, joka on jota niin sanotusti sanotaan, miksikä sitä sanotaan, tabletti, mikä se toinen, miksikä se, sanokaa nyt mikä se toinen, miksikä tablettia sanotaan. Se toisella nimellä, niin joo, tämmöstä laatua. Tämmöstä laatua. Joo. Kyllä on pyykki. Rajestas. On pyykkiä, sano joo. Pitäisikö tää pistää ihan paitoja täyteen ja sitten vasta noita. Pitsi piini viini. Pistetään vaikka toi äiten pitkä roipelo sit. Roipelo. Semmonen roipelo. Niin, sitä meni se mikki meni paskaan. Nyt mä teen sitä tällä tabletilla teen nyt tätä videoa. Tai sitten mulla on se toinen läppäri, millä voin tehdä. Siinä on kaikki ok, mutta siitä meni mikki paskat. Se jotenkin vaan lähti mun käsistä. Se lipesi mun käsistä ja meni tuonne lattialle. Sen jälkeen se rupesi vinkuu ja vonkuu. No, onhan niitä semmoista. Joo, semmoista se. Vinksi ja vonksi ja mitenkä se meni? Vinksi vonksi ja mitenkä se kaikki on vinksi vonksi mitä pyydä. Mä joskus aina muista, mutta joskus on kuulkaa niin, että ei muista mitään. Mä en muista mitään. Saas aina mahtuuko noi kaikki tohon? Vai pitääkö viedä jonnekin tonne kuivu? No ei. En osaa sanoa. No. En osaa sanoa joo, että ne on melkein kuivia mut. Mä otin ne tossa vähän ennen kuin mä rupesin tekemään tätä, niin otin pois, ne oli vähän aikaa tuolla koneeskin. En muista mitään. No älä sitten muista. Äiten kusipöksyjä. Äiten kuspöksyjä. Äiten vähän kusruiskan. Joo. Kuspöksyjä. Onko siellä mun paitojakin? Onhan siellä. Tossa mun turhapurapaita. Ja tossa on toinen turhapurapaita ja ei okka. Pitäis tehdä siivouskin tohon vaatekaappiin. Se on niin tulee syksy ja talvi tulee, niin pitäis löytää vähän noita Jos löytää vähän noita talvivarusteitakin, mutta kun siellä on kaikki ihan päin yrskyn siellä kaapissa, niin semmoista se on. Joo, tohon vois laittaa muuten noita sukkia on kaapeasti. Tämmösiä sukkia. Onko nää äiten kaikki nää sukat? Vai onko nää mun?
Kumman sukkia nää muuten on? Tää on ihan toinen, eihän tässä ole pariakaan. Herra jestas. Missä tän sukan paria? Täällä sitten ettit niinku jotain. Oi hyvä lue. Mä haluaisin parit tohon eikä mikään. Missä se toinen on tää sukka? Hei. No. Pistetään se tonne odottamaan kaveriansa. Kävikään siinä niin, että täältä puuttuu pari. Täältä puuttuu pari kanssa. Pistetään tuonne pullon taas sitten. No nyt löytyi sitten tälle pari. Hyvä, ei kai se tuolle toisellekin löydy. Otetaan se. Ai. Au. Missä se pari on? Onks nää kaikki? Eikö nää on pari, mutta tältä puuttuu pari. Joo. Toinen pari löytyi. Noniin. Jos on Karli, se on kivempi roikotella tossa, kun siinä on kaveri tossa. Se on kivempi roikotella tossa. Noin. Yksinäisen sukan tarin kuka. Toi noin. Aha, siinä on pikkupöksät. Löytyisikö sieltä vielä jotain? Sellaista ihan pientä. Ei mahdu. No tohon mahtuu joku. Mahtuu vaikka noin tämmöisekö. Nää ei oo ainakaan kyllä muu. Juu. Tehdään niin, että pistetään noita isompia pyykkejä sitten, jos tulee sukkia tai jotain, niin pistetään tohon noihin. Harmi vaan kun te ette näe tätä, kun mä laitan tähän narulle, niin harmi kun te ette nyt näe sitä, mutta. Pitäisikö mun jotenkin säätää silloin, että näkee? Jotenkin tulee mieleen, että pitäisikö mun vähän säätää tätä, niin te näette. Ei tietysti pysy siellä. Se ei tietysti pysy. Ei, se menee aina tohon vaan. No. Sitten siinä tapahtuu niin, että se menee poikki ja muuta vastaavaa. Kun. Siinä tapahtuu silloin. No, ei sillekään nyt mahda mitään. Ei mahda mitään. Pitäisikö mun nousta näin, niin te näette? Olikohan se vähän liian kaukana toi? Kun te ette nähnyt silloin, te näitte vaan musta pikkusen vähän. Näitte musta vähän pikkusen sota kaulaa. Nyt näette sitten koko ukkeli. Näette koko ukkeli sitten. Nää on kyllä helteellä parhaita paitoja. No on se semmoista. On se semmoista, joo. Meneeköhän siellä taas NATO sua? Kai se kauheasti on lisääntynyt, kun me liityttiin NATOon, niin on se semmoista. Joo. Näin. Aha, tossa on toinen se semmonen. Tää on semmonen, joka kerää sitä väriä. Katso, teemme värit sillain. Tsekatsi. Menee värit. Tsekatsi. Mä en kyllä lähde mettästään tota yhtä sukkaa. Tuommoista nilkkasukkaa. Mä näen kyllä sellaista kyllä mettästään tuolta, jos ei sitä rupee löytää. Kyllä tätä pyykkiäkin vaan tulee, jos sitä tulee roskaa, niin kyllä sitä tulee pyykkiäkin. Herran jestas sen. Kyllä tulee tätäkin.
Tätäkin tulee paljon. Joo. Tässäkin on pienet pöksyt. Pienet pöksyt, pienet pöksyt. Taitaa mennä kuule kaikki. Mä luulisin kuulkaa. Taitaa mennä kuulkaa kaikki tää. Nyt täytyy pistää henkikökäreihin. Täytyy mennä kattoo minkä se yksi nilkkasukka on jäänyt. Tossa on ainakin mun sukat. Tässä on ainakin mun sukat. Mä oon käynyt asioilla, niin pistänyt kengän. Tuollahan se on. Eipäs tarvikka. Siellähän se on. Siinähän se on. Siinähän se oli. Eipä tarvinnut lähteä mettästä. Ei tarvinnut lähteä mettästä. Chica. Pistetään tänne nämä. Ja sitten vähän noille mullista tilaa siihen. Otetaan tänne näin. Rupeeko loppuu noin pyykkipotakki. Herra jes. No? Toivottavasti nyt piisaa sitten. Tämä saa kaikki näitä nilunarulle. Nilunarulle saan kaikki. Kauheita kun näitä on näitä pyykkejä. Kyllähän helteellä tuli sitä pyykkiä kun hikos niin pirusti. Ja mulla kun vielä sellainen, mulla tulee selästä menee niinku. Mä hikoon niinku selästä. Mulla on selkä ihan märkä. Kun mä oon esimerkiksi jos on asioille tai liikun tuolla kaupungilla tai jossain. No se harvoin kun mä kaupungilla liikun, mutta mä en kyllä pahemmin liiku kyllä kaupungilla nousella. Mä en, jos se ei ihan välttämättä joku asia on, niin en mä siellä oikein mielellään oikein oo. Ja joku tykkää siellä melkein joka helvetin päivä käydä tuolla kaupungissa. Mä en oo mikään semmonen. No tietysti teini-ikäisenä mä olin kova menisi. Kun niitä on ollut kaikennäköisiä kirjoituksia ja kaiken näköistä tuolla ja ollut uutisissa kaikkea, niin en mä paljon uskalla mennä. Siinä on semmonen, että saan aina loppuuko kesken nämä pyykkipojat. Vähän pahaa enteille. Mun pitäis vielä pistää tosta kuule noita. Pistää tosta kuule vähän noita lisääkin. Rapeen tupinat tulee kun ei oo näitä kauheasti on näitä tämmösiä pieniä niinku tämmösiä alushousuja ja sukkia ja muuta kaikkea. Niin siinäkin on oikein kyllä äitän pöksyjä on jukolauta. Niin näitä on paljon enemmän taas kuin meikäläisiä. Mulla on paljon vähemmän pyykkiä. Näitä sotkii enemmän kuin minä. On semmonen. Se sotkii enemmän. Näin se vaan menee. Se sotkii. Se on semmonen. Vaikka mä oon kyllä joskus semmonen possu kyllä tuolla, kun mä syön. Vähän mäkin joskus, mikä mun on sen sanoa, että kyllä mä joskus kuulin niin possuille, että ei hyvää luota. Kauheen näköinen tuo joskus toi mun ympäristö, kun mä syön. Toi ympäristö, että mikä mä oon siinä sitten louskuttaa naamaani, että mikä mä oon siinä sitten louskuttaessa. Mä oon itse samanlainen helvetin sotki. Paraskin puhua. Näin se vaan menee kulku. Näin se vaan menee kulku. Minne helvettiin mä niin nämä sitten pistä. Siis näitä niin. Siis mä en nyt niinku ymmärrä. Mä en niinku ymmärrä. Mutta tuli tenkka poolo, tulipa tenkka poolo, tonta soulua. Jaa. Mikä ihmeeseen mä nyt nää laitan? Pistäisikö tohon? Pistäisikö tohon noin? No, pistetään siihen.
Voi, en mä pitäis kaikki saada menemään. Pitäis kaikki saada menemään, kuulkaa. Pistetään tohon sitten. Joo. Mutta loppuu noin. Mutta loppuu nämä, kuulkaa nämä pyykkipojatkin. Viimeistä viereen. Mitähän mä nyt noitten kanssa teen? Voi itku, sanon minä. Otetaan näin raaka ratkaisu. Näin raaka ratkaisu, että mun on tehtävä näin. En mä saa mitään muuta. En saa näitä muuten kulkaa. Täytyy tehdä jonkinlainen ratkaisu, mä vittisin näitä ruveta mitkään. Kyllä on vaikeeta kulkaa. Että pyykkiä tulee enemmän kuin mitä tänne telineelle mahtuu. Joo. Kyllä ahtaaks käy, herra jestas. Hei, mitä mä keksin? Ei tarvitse. Nyt mä keksin, kuulkaa. Ha. Mä pistän, pistetään tonne päähän, niin. Pistetään tonne päähän toi. Ja sitten pistetään toi liputtaan tohon. Pistetään tää kato tähän liputtua. Kattokaa. Voi olla vähän tökerön näköinen, mutta kun en mä vitti ruveta pistää mikä hinkareihinka. Noin. No ei tää nyt oikein. Toivottavasti nyt kuivaasi. Oli enemmän pyykkiä mitä tähän mahtuu. Pitää jollain tavalla keksiä. Näin se vaan menee, kuulkaa. Näin se vaan menee. En mä tätä näin paremmin kyllä keksi. Tätä pyykkihommaa. Näin se on vaan mentävä. Voisi olla vähän jonkinlaista. Noi nyt ei oo oikein. En mahda mitään. En mä sitä muuten olisin kyllä keksi. Mä nytkin nyt lähtee viemään mihinkään silloin. Missäs tää toinen on? Onkohan tää tuolla pesukoneessa tää toinen? Missähän se muuten on? Tää toinen löytyi, mutta sitten mä 2 mitä pistin, mutta toista ei löydy. No, tuolla on joku taskuskin. Eikä se vaan tossa. Noniin, tossahan se on. Tämmönen on se toinen. Ja tommonen on toinen. Ei tästä ollut kauheasti, ja joskus siellä on mustiakin. Joo. Nonni. Siirrytään tästä vähän. Nonni. Ai. Mä menen hakee vielä kuulun, niin mä saan verästä tosta. Lisää. Kyllä omena on täynnä. Kyllä kun rupes loppumaan, tiedätkö, aiheet, että mihinkä pistää, niin on vähän niinku pistettävä joulukuuseita joka oksa. Tämmöstä tää on. On se kuumaa. On se kuumaa hommaa, kuulkaa. On se. On se kuumaa hommaa, kuulkaa toi. Toi tekee jotain hommaa. Tiedättekö mitä tapahtui viime viikolla täällä taloyhtiössä? Mä en nyt kerro nimiä, mutta yhdellä semmosella nuorella miehellä. Silloin se ei ole talo. Se on sen yksityinen, niin se on tuossa kaupungin tontilla tuossa
tän matalan talon päässä. Toi matala talo kuuluu tähän kanssa tähän samaan. Tuossa on semmonen savustuspönttö. Niin Juko Lautosen viime viikolla tuoda tähän keskelle pihaa tän talon tontille. Ja Juko Lauta vähän kuule suutui kuule. Siis mä koskaan olen viimeksi niin suuttunut, mä suutuin sille. Ei tohon ei saa viedä mitään, se on ton taloyhtiön, vaikka tää on kaupungin tontti, niin se on ton taloyhtiön maita ja tänne ei saa viedä mitään omiansa tähän pihaan. Että siitä ei saa viedä sellaisia mökkejä ei saa viedä tohon taloyhtiön pihaan, se on kielletty. Niin tää yksi torvi meinaa viedä tohon pihaan. Ja silloin kun se tuli tähän taloyhtiöön, se sama jätkä, niin se haukutti koiraansa tuossa meidän ikkunan alla. Ihan pimeä päästä se jätkä. Anteeksi kun sanoin tämän sanan, mutta sillä ei ole kyllä kaikki kotona sillä jätkällä. Ja sitä paitsi tämmöiset onko se savustuskärry vai mikä se on se semmonen? Siinä on semmonen peräkärry taas semmonen. Sitä paitsi ne ei kuulu mitkään kerrostalojen pihalle. Ne kuuluu omakotitalojen tai kesämökkien pihalle. Tommoset ei kuulu kerrostalojen pihalle mun mielestä ollenkaan. Vai mitä te ootte mieltä? Mun mielestä se on Niin. Pitäisihän sekin nyt torvi tajuta, että tommoset ei kuulu kerrostaloon. Mutta se on vähän tätä. Ja mun mielestä sen avopuoliso, niin se on siis todella lapsellinen tyyppi. Mä meinaan sanoa sinne jätkälle, kun mä näen sen. Mä sanon sille jätkälle. Mä sanon sille tästä justiin, että sä oot päästäs pimeä. Ja sitten sanon sille akalle, mä sanon, että sä oot lapsellinen. Meinaan sanoa sille siitäkin. Mä meinaan sanoa, kun mä näen. Mä meinaan anna nimittäin tulla sitten tuutin täydeltä. Joo, tämmöstä olla just. Pitäisikö tää video nyt niin sanotusti pistää pakettiin ja heti rupes, tiedättekö, syyhyttää päätä kun hiko. Pitäisikö tässä nyt laittaa videopakettiin ja katsoa sitä seuraavaa jutskaa. Joo, elikkä mä toivotan teille kaikille oikein hyvää jatkoa. Pitäkää huolta toisistaan. Ja olkaa kiltisti ja anteeksi tämä pitkä väli tässä. Mun täytyisi niitä videoita julkaista, jotka mä oon tehnyt tässä välilläkin. Mutta nyt mä ajattelin, että mä laitan tämän videon nyt tähän tämmösen niinku välivideo. Sanotaanko nyt välivideoksi tää, niin pistän tähän väliin tämmösen. Ja mä oon tossa touko-kesäkuun vaihteessa tehnyt noita videoita. Niin tehdään näin, että sieltä ilmestyy niitä touko-kesäkuunkin videoita. Että älkää ihmettelkö sitten niissä videoissa kun katsotte, niin siellä voi olla sellaista sitten, että siellä puhutaan vähän tämmöisiä, jotka on jo mennyt tämmöisiä päiviä. Esimerkiksi saatetaan puhua juhannuksesta tai jostain tämmöisistä. Kato, kun mun piti ne videot julkaista siinä juhannuksen pyhinä, mutta mä sitten julkaissutkaan. Ja mä nyt yritän tän videon, että mä julkaisen. Siellä on tulossa kaikkia muutakin videoita, semmosia, mitä mun on pitänyt lähettää. Niin tulee sitten niitä semmosia videoita. Ja kiitos kun katsoitte ja pyydän anteeksi tätä, että on kestänyt näin kauan tämä video, että yritän pitää pienemmän väliin. Tästä taas tulee ylipitkä video tästäkin, mutta
Tämmöstä tää on. No. Nonni. Pölkyn kölky.